Suomalaiset ei vaan osaa lopettaa voittamista. Nyt sitten Ense voitti Mastersin ja siellä tietenkin Paavo Podi Heiskanen finaalissa kanssa pelaamassa. Ensessä voittamassa turnauksessa 3-1 Heroikkiä vastaan. Hyvä turnausrunni siis. Tossa Mongols ja Heroik tuli Ensen kaadettua, eli käytännössä 2 turnauksen isointa ennakkosuosikkia. Tässä mä laitoinkin nää Heroikin ja Mongolsin kärkeen. Jotkut muistaa, mä nostin vielä Ensen. Puheiden jälkeen Ense nousee haastajiin. Mä nostin Ensen vielä haastajiin. Jotkut oli vähän kommenteissa eri mieltä ja mä ymmärrän sen, mistä se tuli, koska tää tuli aika puskista. Ensin oli oikeesti niinku todella isos altavastaaja asetelmassa tässä turnauksessa. Mikäli sit meni nappiin? Miksi ne voitti? No, en mä tiedä. Täällä oli yksilölupeit hetki. Tää oli ehkä turnauksen hienoin klippi, tää Sam Dai Youngin S. Tuntuu, että SDYn taso nousi tässä turnauksessa näiden Ensen lisäyksien myötä. Mitä muuta? No sit meillä oli Podikin nostamassa tasonsa, tai silloin oli pari todella hyvää peliä. Mitkä ne Podi parhaat pelit oli? Ne oli toi semifinaali Mongolsia vastaan ja tää lohkojen ratkaisumatsi, joka pelattiin siellä lavalle. Nää oli oikeasti maagisia pelejä Podit. Näissä oli niinku näiden matsien MVP. Finaali oli vähän vaikeampi Podille, mutta kyllä siinäkin oli hyviä hetkiä, niin kuin tuossa äskeisessä klipissä nähtiin areenalla. oli hyvää fiilistä, oli vähän teknisiä taukoja, teknisiä ongelmia, ne oli vähän harmittavia, mutta lopussa on taas helpompi hymyillä, kun päästiin kattelemaan loistavaa CS. Ja no mitä, tässä on vielä yksi syy, miksi me voitettiin. Ense voitti. Kaspersky teki hölmöjä juttuja, jotka toimi. Ja toi Kaspersky pelasi todella mainiosti. Niin pelasi Nate omissa mestoissaan. Uudet lisäykset oli ne oli about just niin hyviä kuin olisi voinut toivoa. Mutta eihän sitä voinut toivoa, että ne olisi ekassa turnauksessa on ollut näin hyviä. Se niinku ei ollut kyllä realistista toivoa, mutta niin siinä kävi. Leivi oli puolestaan finaalin paras pelaaja. Nythän tässä tuli jo kaikki nämä Ense-pelaajien nimet käytyy läpi, että kaikki pelasi tässä turnauksessa hyvin. Toki sekin Ense tässä turnauksessa, että kukaan ei oikein tiennyt, millainen tiimi sieltä tulee vastaan, ja ehkä se Ensen pelottomuus saattoi vähän yllättääkin, että se näkyy noissa vanhoissa pelaajissa, mutta sitten ennen kaikkea noissa uusissa, että se mitä se Nate tekee, se lähtee Ansieti saamaan, niin vähän haastaa enemmän kuin olisi uskonut, tai ex-Kaspersky, se levittää niinku levittää enemmän, miten mä voisin sanoa, ja se niinku se ekan levityksen jälkeen ei peruuta niinku moni tekis, vaan se jatkaa W-painamista. Joo, tää voi olla vaikea toistaa tulevaisuudessa, kun jengit osaa vähän valmistautua tätä uutta Enseä varten, mutta täällä Espoossa Ense pääsi kyllä oikeasti hienosti hyväksi käyttää sitä altavastaaja-asetelmaa. Mä en kyllä tiedä, mitä Heroikille kävi tässä finaalissa, että kyllähän tää niinku niitten plakkarissa pitäisi olla kerran sitä voittaa ekan kartan, niinku mitä sen jälkeen tapahtuu. Homma sulaa. Ehkä tohon Vertigoon se selkäranka katkes, että sen kun ne hävis, niin ei enää riittänyt. Ja mä sanoisin, että yksi osa Ensen turnausvoittoa tällä Mastersissa, kyllä se oli toi hurraava yleisö. Kyllä mä sanoin, että Ense tosta sai virtaa, sai jotain uskoa. Tuntui, että sen otti Kaspersky ilolla vastaan, se hurrasi tälleen väliin, Sam Dai Youngin nousi, Kleivi, siis kaikki ne sai virtaa tosta yleisöstä. Se ei kovin usein ehkä toteudu CS:ssä, että kotiyleisö on niinku oikeasti elementti. Aika harvoin se nähdään, että on niinku selkeitä kotiyleisön suosikkeja, ja oliko se sitten negatiivinen juttu Mongolsille tai Heroikille, en ehkä sanoisi niinkään. Mä sanoisin, että Ense siitä sai energiaa, sai uskoa. Se auttoi niitä ehkä vähän. Ehkä ne oli se 6. pelaaja. Ja mihinkä se Ense nyt raketoikaa tämän voiton jälkeen? HLTV siellä 26. Mä oletin ehkä, että olisi voinut päästä lähemmäksi 20, mutta Ense oli rank 6-9, että sieltä oli aika paljon noustavaa. Ja on toi plus 43 tosi ihan komea, nyt pääsee sitten tähän relevanttien joukkueiden joukkoon. Vähän top 20 vois päästäkin aika mukavasti tää Ense-linari. Ehkä aika nopeastikin, kunhan pääsit vaan pelaamaan jotain turnauksia. Se tässä nyt on se pienoinen ongelma, että tän jälkeen
ei tulla näkemään. Ehkä sieltä tulee jotain online-eventtejä, mitä ne pääsee pelaamaan, mutta mitään laneja ei ole tiedossa tämän vuoden loppuun, kun muut lähtee pelaamaan RMRiä, niin en se jää vaan odottelemaan. Tosit jos nähdään, että Valve Rankingissakin en se nyt sitten 2-3. Tää on kyllä kova. Nyt ne on oikeasti relevanttien joukkueiden mukana. Ja kutsut sitten tuleviin turnauksiin saattaa tipahtaa. Ja tipahtaakin helpommin. Erittäin tärkeää. Mennään sitten kohti sitä ensi vuottakin, kun se Valve Ranking määrittelee, niin se määrittelee melkein kaiken, että mitä kutsuja sä tulet saamaan turnauksiin. No Euroopassa sitten siellä 18. Et ensi vuonna 1-8 tiimit saa kutsuja turnauksiin niin kuin ekana, ja sit siitä sitten eteenpäin. Kyllä tossa niin pääsee pelaamaan. Fnatecinkin ohi. Toi on kova. Ja sitten seuraava kysymys, että onks tää toistettavissa? Voiko Ensa jatkaa tätä? Hirveän helppoa vastausta tohon nyt ei voi saada. Tuolla Mastersissa meni aika lailla kaikki nappiin. Avaustaisteluit Ense voitti eniten koko turnauksessa, että onko ne oikeasti niin hyvin noissa alkukierroksen rakentamisissa, että ne yksilöt pystyy aina ottaa niitä entryyn. No ehkä siihen ei voi täysin luottaa. Mut kyllä mä nyt sanoisin, että pelaajina Nate ja Kaspersky, niin ne näytti nyt, mistä ne on tehty. Ja siis ne on hyvin noissa rooleissa. Kaspersky aggressiivisena W-painajana ja Nate Hugh, sen aimikin on todella crispy. Hyvä ankkuripelaaja, tekee oikeita päätöksiä. Musta on tullut nopeasti Nate Hugh-fani. Ja niin kuin mä oon läpikäynytkin, niin näiden muidenkin pelaajien taso on nyt noussut. Et jos en se pääsis pelaamaan johonkin IEM Rion, IEM Dallasin kaltaiseen turnaukseen, missä niinku tänä vuonna 6 parasta joukkuetta on päässyt playoffeihin, niin mä sanoisin, että ei ne niinku aina siellä playoffeissa ois, mutta ainakin niinku taistelis paikasta sinne. Kyllä mä luulen, että siinä se taso tullaan nyt mittaamaan tässä tulevina viikkoina, tulevina kuukausina. Ja se, että jos näitä turnauksen statsejakin katsoo, niin eihän näy mitään sairaata statseja ole. En niin yhtään ihmettele, jos nääkin on ihan toistettavissa, ja podikin pystyy tosta vielä paremmin pelaamaan. Se oli ehkä vähän epätasaistavaa tää podin pelaaminen. 2 heikkoa matsia, 2 aivan maagista matsia ja 1 OK-matsi. Et tossa kun saa nostettua, ehkä pudotettua nuo heikot pois tosta ja näin, niin kyllä tuossa podillakin tulee ne tilastot paranemaan. Paljon impaktia nähtiin podit jo tässä turnauksessakin. Makosa voitto kaiken kaikkiaan Enselle, ja Glaiviltä tää oli ennen kaikkea kyllä tosi siisti nähdä. Se oli oikeesti, se oli tunteellinen ton voiton jälkeen, totta kai podi nosti sen pokaalin, mutta kyllä tosta näkee, että Glaivikin tästä nautti. Jos Glaivi olisi voittanut tämmöisen Elisa Mastersi 2019, niin silloin se ei varmaan olisi tuntunut miltään, mutta nyt Glaivilla oli useampi vuosi siitä, kun on päässyt nostaa pokaaliin. Niin kyllä se tuntui hyvältä. Ja Glaivi nautti siitä hetkestä. Tää oli makeeta. Tää oli hienoa nähdä kaiken kaikkiaan tää Ensen voitto Mastersissa. Jano otti 1 voiton kanssa. Se oli ihan hauska, pääs ruotsalaiset kaatamaan. Siinä oli jotain aika herkullista siinäkin asetelmassa. Heroikin Savini, sen nimeä huudettiin sen semifinaalivoiton jälkeen, huudettiin Metro Arenalle Eetu, et sekin sai siellä semmosen hienon oman pikku tunteekkaankin hetken varmastikin. Joten ei siinä, mitä sitten tykkäsitte, mitä ite olette mieltä ensistä kertakaa kommenteissa. Vuoden lopulla tulee vielä olemaan paljon tärkeää pelattavaa. Majorit toki tossa, milloin ne alkaa? 20 päivää, ettei tässä näin hirveän kauan niihinkään mene. Niitä odotellessa nyt nautitaan hetki tästä ja ei muuta kuin seuraava video.